Täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on suullinen kyselytunti, jossa esitetään kysymyksiä paikalla olevalle ministerille. Pyydän nyt ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Ja pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Filatov. Arvoisa puhemies. Suomea on jo toisen kerran kohdannut järkyttävä koulutragedia. Kauhajoella tapahtunutta silmitöntä väkivaltaa ei voi hyväksyä, eikä sitä voi edes ymmärtää. Sosiaalidemokraattinen eduskuntaryhmä haluaa esittää syvän osanottonsa tähän tragediaan osallisille ihmisille, heidän läheisilleen ja ystävillensä. Ja haluamme myös kiittää niitä ihmisiä, jotka ovat olleet avunantotyössä ja ovat olleet tässä prosessissa avuksi niin omaisille kuin muillekin ihmisille. Mutta täällä eduskunnassa meidän yhteinen tehtävämme on huolehtia siitä, että me teemme kaikkemme, että me osaamme paremmin ennaltaehkäistä väkivaltaa sen kaikilla tasoilla. Ja kysynkin nyt hallitukselta, mihin toimiin hallitus ryhtyi nimenomaan tästä ennaltaehkäisevästä mielestä Jokelan tragedian jälkeen. Pääministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, uskon, että tähän pitää useammankin ministerin vastata omilta vastuualueiltaan. Oikeusministeriö asetti tutkijalautakunnan, joka tutki Jokelan tapauksen hyvin tarkkaan. Sen työ on kesken, mutta sen suosituksia on luonnollisesti toteutettu ja sen päälle on useita muita toimenpiteitä tehty. Että arvelisin, että olisi paras menetellä niin, että ainakin peruspalveluministeri, opetusministeri, sisäministeri ja oikeusministeri kukin voisivat esitellä tässä vastauksen niin, että oikeusministeri voisi aloittaa. Tehdään niin. Ministeri Brax, olkaa hyvä. Todellakin, kun Myyrmannin traagiset tapahtumat tapahtui, niin asiasta suoritettiin vain poliisitutkinta, vaikka jo silloin ennaltaehkäisyn ammattilaiset suosittelivat, että käytetään myös onnettomuustutkinnan metodia. Nyt kun Jokela tapahtui, niin hallitus suostui oikeusministeriön esitykseen, että tutkitaan poliisitutkinnan jälkeen myös onnettomuustutkinnan keinoin tämä traaginen tapahtuma. Onnettomuustutkinta on aina vasta rikostutkinnan jälkeen tapahtuvaa. Se tekee lainsäädäntö- ja prosessimuutosehdotuksia ennaltaehkäisyn näkökulmasta. Kestää yleensä vuodesta jopa esimerkiksi Estonia-onnettomuuden useisiin vuosiin. Onnettomuustutkinnan alkuvaiheessa huomattiin, että Myyrmannin tilanteessakin olisi tarvittu, mutta Jokelassa varsinkin tarvitaan oikeuksia tutkia myös yksityistä viestinkulkua sekä sosiaali- ja terveys- ja koulupuolen yksityisiä tietoja tietosuojalain takaa. Ja sen takia eduskunnalle jouduttiin valmistelemaan tutkinnan samaan aikaan jo käynnissä ollessa myös lakiehdotus, joka tällä hetkellä on eduskunnan perustuslakivaliokunnassa ja saamieni tietojen mukaan aika pian sieltä valmistumassa. Haluaako ministeristä joku jatkaa? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, se mitä on Jokelan jälkeen tehty, niin se on ollut sitä, että on jatkettu myöskin mitä jo aikaisemmin tehtiin, eli lasten ja nuorten ja perheiden palvelujen kehittämistä. Ja esimerkiksi se, että me päästäisiin paremmin niihin syihin. Tällä hetkellä monesti käy niin, että vain lasta hoidetaan esimerkiksi mielenterveysongelmien vuoksi,
ja nuoria ja se, että vain oireisiin pystytään vaikuttamaan. Ja nyt on tämä palvelurakenteen kehittäminen sillä tavalla, että me voisimme vaikuttaa niihin syihin ja tällaiseen yhteisölliseen auttamiseen. Sitten koulu- ja opiskeluterveydenhuollostahan meillä on ollut käynnissä tämän asetuksen tekeminen. 2000-luvulla meillä on annettu monia suosituksia ja monia ohjeita, mutta ne valitettavasti eivät ole täysin toteutuneet ja siitä syystä näiden sitovuustasoa päätettiin jo hallitusneuvotteluissa nostaa ja sitä on myöskin tehty, eli on valmisteltu asetusta, joka nyt on saatu sitten valmiiksi ja sillä me toivomme tietysti, että me saamme tasalaatuisempaa ja saatavuudeltaan kattavampaa koulu- ja opiskeluterveydenhuoltoa. Tässä nyt 2 isoa kokonaisuutta lyhyesti kerrottuna. Ministeri Holmlund vielä. Arvoisa puhemies, sisäasiainministeriössä on ensinnäkin ryhdytty välittömästi tämän Jokelan tragedian jälkeen kouluttamaan henkilökuntaa aivan tuoreen ampuma-aselainsäädännön yleisohjeen yhtenäistämiskäytännön kouluttamiseksi koko lupapalveluhenkilökunnalle. Helmikuuhun mennessä olimme saaneet koulutettua 850 henkilöä tähän tarkoitukseen. Uusien ohjeiden kauttaan on tarkoitus ollut nimenomaan puuttua siihen, että henkilöarviointi, joka tehdään lupaharkinnan yhteydessä, olisi mahdollisimman asiantunteva ja mahdollisimman perusteellinen. Vielä tämän vuoden maaliskuussa käytiin syvällisesti läpi niiden henkilöiden kanssa koulutusrupeama psykologin ja psykiatrin yhteistyöllä, jossa pyrittiin haastatteluja painottamaan ja siihen liittyviä kysymyksiä, jotta mahdollisimman tarkkaan voitaisiin arvioida, onko henkilö sopiva käyttämään asetta ja voidaanko hänelle tällainen lupa myöntää. Samanaikaisesti on sisäisen turvallisuuden ohjelmassa useita toimenpiteitä, joilla on pyritty ennaltaehkäisemään toimintaa. Lisäksi internetin valvontaan, internetin seulontaan on panostettu usein eri toimin. Poliisi on myös käynyt paljon yhteistyötä koulujen kanssa ja turvallisuustekijöiden osalta on kiinnitetty myös huomiota ja annettu ohjeistuksia. Tämä kysymys varmasti herättää lisäkysymyksiä. Pyydän nyt niitä haluavia ilmoittautumaan nousemalla seisomaan ja painamalla V-painiketta. Vielä opetusministeri halusi tähän vastata. Korostaisin kuitenkin, että jotta saamme kyselytunnin nimenomaan edustajien käyttöön, niin tällaista laajaa ministerivastauskierrosta ei tänään sitten enää käydä, mutta opetusministeri, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kuten täällä edustaja Filatov totesi, nämä järkyttävät tapahtumat ovat sellaisia, joita kukaan ei voi käsittää ja kyllä ne ovat vakavasti vaurioittaneet suomalaisten perusturvallisuuden tunnetta. Ja kun mietitään niitä tekoja, mitä nuoret ovat, näitä hirvittäviä tekoja, mitä nuoret ovat tehneet, niin kyllä siinä mennään kaikkein perimmäiseen kysymykseen siitä, miten me välitämme lapsistamme, miten me saamme riittävästi vanhempien aikaa ja välittämistä lapsille, kaikkien läheisten aikuisten. Ja sen takia kaikki ne toimet, mitä me teemme valtiovallan puolelta, kunnissa, seurakunnissa, perheet, miten me voimme tukea perheitä ja tukea heitä siinä kasvatustehtävissä, ne ovat aivan ensisijaisia. Opetustoimen osalta kaikki toimet, mitä me teemme koulujen kehittämiseksi, suuntaavat siihen, että koulu ja oppilaitokset parhaalla mahdollisella tavalla tukisivat lasten ja nuorten hyvinvointia. Näissä toimissa ollaan oltu ja niitä todellakin tehdään. Kun tuo Jokelan hirvittävä tapaus oli ollut, niin sen jälkeen me perustimme joukkueen, joka yhdessä eri tahojen kanssa, opettajat, rehtorit, lapsiasiainvaltuutettu, vanhempien edustukset, mietimme niitä toimia, miten me voimme rakentaa turvallisempaa koulua ja kouluyhteisöä. Mutta tämä on pitkäjänteistä työtä ja sitä parhaillaan tehdään ja työ jatkuu. Lisäkysymys. Edustaja Filatov. Arvoisa puhemies, yhteisöllisyyden vahvistaminen on varmasti äärimmäisen tärkeää tällaisissa prosesseissa, mutta myös aseiden saatavuuden rajoittaminen on yksi keino. Se ei yksin riitä, mutta kysyisin silti ministeri Holmlundilta, että kun te vastasitte edustaja Södermanin kysymykseen, joka liittyi aselupien käsittelyyn, niin te tuolloin sanoitte, että perusteellisia haastatteluja ei voida luvanhakijoille tehdä, koska hakijoita on 60 000. Eikö silloin olisi syytä rajoittaa noiden lupien määrää, jotta nämä haastattelut voidaan riittävällä tarkkuudella tehdä?
Te sanoitte myös tuossa vastauksessanne, että lääkärin todistusta ei voida vaatia, koska se on resurssikysymys. Emmekö me voisi ennemmin luopua vaikka työelämän sairauspoissaoloissa olevista nuhakuume lääkärintodistuksista ja käyttää tämän rahan lääkärintodistusten tekemiseen tai kysymiseen silloin, kun on aseluvasta kysymys? Ja tuo edustaja Södermanin kysymys oli esitetty Jokelan tragedian jälkeen. Arvoisa puhemies, ensinnäkin haastattelujen osalta on todettava sen verran, että on tärkeää, että keskitämme haastattelut nimenomaan nuoriin hakijoihin, niihin, jotka hakevat ensimmäistä aselupaansa ja niihin tapauksiin, jolloin jo ylipäätään tiettyä asetyyppiä haetaan ensimmäistä kertaa. Toki jos kaikki 60 lupaa haastatellaan, tämä on myös resurssikysymys, se on aivan selvää. Haluan kuitenkin muistuttaa, että 63% näistä luvista on metsästyslupia, ja ehkä se, josta meidän tänään pitää vakavammin keskustella, on nimenomaan käsiaseet. Ja tältähän osalta sisäasiainministeriö on lähtenyt viemään nyt nopealla aikajänteellä lakimuutosta läpi. Taustallahan tässä on se, että olemme joutuneet odottamaan muun muassa ampuma-asedirektiiviin liittyviä muutoksia, jotka ovat valitettavan pitkään kestäneet ennen kuin olemme voineet ottaa ne huomioon. Se, että kaikilta vaaditaan kategorisesti lääkärintodistus, ei ehkä vastaa ihan siihen tarpeeseen, mikä meillä on. On ensiarvoisen tärkeää, että lupaharkintaa tekevällä poliisilla on käytössään kaikki relevantti terveystieto. Ja tältä osin on varmasti tärkeää, että pyrimme katsomaan myös tietosuojakysymyksiä, miten poliisille voitaisiin antaa tarvittaessa esimerkiksi Kelan rekistereistä se tärkeä tieto, joka pitää olla hänelle lupaharkinnan yhteydessä. Ja sama koskee tietysti lupien peruuttamista ja ehkä vastaavasti tulee tarkastella sitä, voidaanko ampuma-aserekisteristä antaa tietyin reunaehdoin myös terveysviranomaisille tietoja. 1,5 minuuttia on jo kulunut. Kiitos. Lisäkysymys edustaja Lapintie. Herra puhemies, on varmasti totta, että tällaiset vakavat tragediat vaativat paljon pohdintaa myös sen suhteen, että millä tavoin voidaan ennakolta puuttua, että ongelmahan ei synny vuodessa eikä kahdessa, vaan vuosikymmenten myötä, ja silloin tarvitaan totta kai tätä kouluviranomaisten ja sosiaaliviranomaisten yhteistyötä. Tosiasia on myös, että Suomessa on maailman liberaalein aselainsäädäntö USA:n jälkeen. Meillä on kodeissamme 1,6 miljoonaa asetta, ja tähän olisi pitänyt puuttua. Kysynkin teiltä, ministeri Katainen, hallitusryhmän puheenjohtajana. Teillä oli selkärankaa vaihtaa ministeri, joka oli kompuroinut yksityiselämässään. Onko teillä nyt selkärankaa vaihtaa ministeri, joka on selkeästi laiminlyönyt työtehtäviensä hoitamisen, koska jo aikaa sitten olisi pitänyt muuttaa tämä suomalainen aselainsäädäntö? Ministeri Katainen. Arvoisa puhemies, ministeri Holmlundilla on täysi tukeni työssään. Niin kuin edustaja sanoi, että aselainsäädäntö olisi pitänyt aikaa sitten muuttaa, niin kuinka pitkästä ajasta te puhutte? Kaikki olemme varmaan sitä mieltä, että siihen lainsäädäntöön täytyy puuttua, mutta niin kuin täällä useampi on sanonutkin, minulla ei asiantuntemus itsellä riitä sanoa tältä seisomalta, kuinka sitä pitää muuttaa, mutta varmasti pitää muuttaa, jos sillä pystyttäisiin ehkäisemään tämmöisten hirveyksien tapahtuminen. Ja tietysti ihminen, joka ilmoittautuu ihmiskunnan vihaajaksi, niin todennäköisesti etsii kanavat, jolla sen vihansa sitten purkaa, oli kysymys Myyrmannin pommeista tai muista. Mutta on päivänselvää, että tähän pitää puuttua, ja hallitus keskuudessaan käsittelee kokonaisuudessaan sen, mitkä ovat ne oikeat keinot.